Kolmonen ja kumppanit Oy 2023 EP. Tää jatkuu yhä edelleen. Kolmonen ja kumppanit Oy ja tää on meidän yötyö. Me lähdetään töihin kun saapuu keskiyö. Kaupat ollu jo kiinni muutaman tunnin. Heitetään auton kans kaupan lähistöllä rundia. Katsotaan liikkuuko lähistöllä ketään mä en ainakaan näe. Joten näin me tehdään, autosta ulos hypätään. Naamalla semmonen maski, uudet hanskat kädessä. Ja maas tyhjähtää lottutupakaski. Selässä tyhjä jääkiekkokassi, mikä kohta täynnä. Tehdään pieni jäynä ja valvontakameran linssi spreijataan, ettei kukaan videon tallenteesta mitä nää, kun me näiden tuotteiden hintaa veikataan. Ja tuotteen kun tuotteen meidän autoon kannetaan. Olis se sitten pleikkari, hiusten kuivaaja tai hedelmä, niin me tuotteen toimivuus teille taataan. Kunhan me vaan ne tukikohtaan vietyä ensin saadaan. Ja teillä on tasaraha, ettei teidän pankkikorttia tarttis vääntää kahtia. 3 toteuttaa ryöstöä ja 1 pitää ulkona vahtia. Se silti yhtä mukana mitä me muut. Meiltä saat nää tavarat niin halvalla, että ihmisillä aukee suut. Varastetaan rahasta sulle vaikka taivaalta kuu tai joku muu, mikä sitten miellyttää sua samalla tavalla mitä siitä saadut rahat mua. Ja toiminimi oli Kolmonen ja kumppanit Oy. Semmonen se on ollut ja semmosena se pysyy. Älä vastaa mitään jos ne kysyy, että mistä ostit tän taikka ton. Sano vaan että nyt kysymys oli uskomaton, tai muuten meidän yhtiö kaatuu. Ja sä tulisit sitä katuu. Aloittelijat, antakas meille nyt latuu. Puhun puhelimeen ja samalla autoa rojusta täytän. Tu kattoo vaikka ja mä sulle näytän. Auto on nyt täynnä ties mistä mikä menee kuin kuumille kiville. Kolmonen mahtu kumppaneitten kans paperis eri riville. Kolmonen ja kumppanit Oy ja tää on meidän yötyö. Me lähdetään töihin kun saapuu keskiyö. Kolmonen ja kumppanit Oy ja tää on meidän yötyö. Me lähdetään töihin kun saapuu keskiyö. Kolmonen ja kumppanit Oy ja tää on meidän yötyö. Me lähdetään töihin kun saapuu keskiyö. Kolmonen ja kumppanit Oy ja tää on meidän yötyö. Me lähdetään töihin kun saapuu keskiyö. Tukikohtaan takas ollaan palattu. Tätä sen pahemmin keltää olla salattu. Kolmoselle ja kumppaneille tää nyt riitti. Kiitti, ei kytät meitä kiinni saa. Ja mä nauran, ha ha ha.